Jos minä olisin tummansininen, yötaivaan tummansini, olisinko laskeutuvaa paksua samettia, olisinko voimakas kuiskaus, olisinko sinisenä palavien silmien viilto tummuvalla taivaankannella. Tummuva taivaankansi ja avaruus, loputon, laajeneva, erottelematon kaikkeus, maailmankaikkeus, taivaankannelta kaikkeuteen. Osaisinko laskea irti? Osaisinko lähteä matkalle? Rohkenisinko matkalle kaikkein syvimpään ja kaikkein korkeimpaan yhtä aikaa? Osaisinko, jos olisin tumman sininen, sinisen tumma, tummuva, sininen? Osaisinko olla ja haluaisinko olla tummuvassa yössä yksin, yksin kaiken keskellä, yksin kaikkeudessa, osana kaikkeutta, iloisena palasena kaikkeutta, sininen kaikkeus. Jos olisin tummansininen, yötaivaan sininen, sinisyyttä täynnä, loistaisinko jokaisesta ihohuokosesta sinisyyttä maailmaan? Loistaisinko? Antaisinko itseni loistaa? Suostuisinko siniseen loisteeseen? Suostuisinko sinisyyteen? Jos minä olisin yötaivaan samettinen sininen, niin näkisinkö kaikkeuden yksityiskohdat? Haluaisinko nähdä? Olisinko viivästävä ja uusille harkintakuvioille avoin? Olisinko? Haluaisinko olla sininen, kuiskaus sinisyydessä, sisäänpäin kääntynyt katse ja ulospäin suuntautunut oleminen, sinisyyden keskellä, yötaivaan sininen, hyväilevä tumman sininen, yötaivaan sininen. Voisin minä olla yötaivaan sininen, tumman sininen, jos minä olisin yötaivaan sininen paikoillani, tummana paikoillani, tähdet tähdittäisivät taivaan kanttani, tumman sinistä kanttani. Niin minä olisin. Olisin yötaivaan sininen, olisin nyt, olisin eilinen ja olisin huominen, ajaton tumman sininen, sinisenä sininen ja sinisenä lämmin. Olisin, niin minä olisin, niin minä olisin.